Otetaan kysymyksiä nyt tähän, kysymyksiä ja kommentteja tähän väliin. Pieni hetki vaan, mä organisoidun tässä. Kysyn ensin itse jotain, eli tämä, että aikuisiällä me kerätään muutamia satoja grammoja per vuosi, on varsin tunnettua ja niin on varmaan tapahtunut muutaman vuosikymmenen ajan. Mutta se haastehan tulee nyt siinä, että jos nuoret ja lapset tulevat enemmän kiloja mukanaan tähän vaiheeseen ja sitten jatketaan kilojen kertyttämistä, niin sehän kertautuu tavallaan se vaikutus sitten siinä vaiheessa. Eli erityisesti tästä syystä tämä ennaltaehkäisyn merkitys on äärimmäisen tärkeä. Toinen mun oma kysymys, ja tuli itse asiassa tuonne seinällekin, että aikuisten lihavuuden hoidon vaikuttavuus, mikä se oikeasti tällä hetkellä on, ja onko meillä keinoja enää puuttua siinä vaiheessa? Haluatko sitä kommentoida, niin mä menen katsomaan muita kysymyksiä. En tiedä, olenko oikea henkilö sitä kommentoimaan. Täällä yleisössä olisi paljon parempia henkilöitä tätä asiaa kommentoimaan, muun muassa Pertti Mustajoki. Mutta siis todella onhan meillä olemassa aikuisten lihavuuden hoitoonkin vaikuttavia menetelmiä. Lihavuusleikkauksesta alkaen, mutta myöskin sitten tehokkaat, intensiiviset ohjausmenetelmät ja muut. Se haaste tällä hetkellä meillä Suomessa on, että niitä on valitettavasti tarjolla vaan niin vähän, että vaan se jäävuoren huippu oikeasti tällä hetkellä niihin palveluihin pääsee. Ja kyllähän se haasteellista on, ja tavallaan ei suinkaan sillä niin hyvin hoitotuloksiin päästä kuin mihin päästäisiin, jos me pystyisimme ehkäisemään sitä ja pystyisimme painonhallintaa hyvissä ajoin toteuttamaan. Hyvä. Sitten tullut Twitterin kautta Suomessa kenties maailman parhaiten toimiva neuvolasysteemi, ainakin toistaiseksi. Voisiko suunnata enemmän ennaltaehkäisyyn perheet fokukseen myös raskauden jälkeen? Kuka huolehtisi äitien isien kasvukäyrästä? Tämä on ihan totta. Meillä on erinomainen neuvolajärjestelmä. Meillä on hyviä työkaluja. Meillä on muun muassa sydänliiten neuvokasperhemenetelmää ja monta muuta käytössä siellä neuvoloissa, jossa jo koko perheen elintapaohjausta tehdään. Toki, ja nythän se on valtakunnallisesti STM:n kärkihankkeen myötä myös levinnyt hyvin valtakunnallisesti käyttöön varsin suureen osaan kunnista. Mutta tietysti se, että jos ajatellaan, että minkä osan se perhe siellä neuvolassa oikeasti vuodestansa viettää. Ensimmäisten elinvuoden aikana he käy siellä 4-5 kertaa, sitten 4. ikävuoden jälkeen ehkä kerran vuodessa. Ei se sillä yhdellä käyntikerralla se tekeminen tapahdu, vaan sen pitäisi tapahtua kyllä monella muulla sektorilla. Eli ne lapset viettää suurimman osan päivästään sieltä varhaiskasvatuksessa ja sitten perheiden kanssa kotona. Ja leikkipuistoissa ja kaikkialla muualla kuin siellä neuvolassa. Eli kyllä se tekemisen paikka on ihan kaikkialla. Hyvä. Vähän saman aiheeseen liittyen, kuinka voimakas ja todellinen motivaattori elintapamuutokselle on jonkin sairausriskin toteaminen? Sä puhuit diabeteksen suhteen tästä. Ehkä sama voi ajatella myös lihavuuden osalta, että riittääkö pelkkää yksi kerta asialle jotain tekemiseksi? Ei riitä yksi kerta asialle jotain tekemiseksi, mutta kyllä riskin tunnistaminen on oikeasti motivoiva tekijä. Ja tiedetään esimerkiksi, että ihmiset lopettaa kaikkein helpoiten tupakoinnin silloin, kun ne sairastuu johonkin sairauteen ja se tavallaan motivoi siihen muutokseen. Että ei sitä pidä aliarvioida, mutta ei se toki yksin riitä. Hyvä. Kiitoksia näistä. Nyt me ollaan pikkasen etuajassa. Mä oon vähän hämmästynyt tästä asiasta. Eli jos on kysymys, niin mä voin antaa kysymyksen tästä näin yhdelle henkilölle. Ole hyvä. Nythän on viime vuosina ollut aika paljon puhetta tästä vähähiilihydraattisesta ruuasta. Onko sillä nyt viime vuosien aikana huomattu mitään tehoa lihavuuden vähentämiseksi ja sokeriarvojen kohoamisen vähentämiseksi? Kiitos oikein paljon. Haluaako Tiina ottaa vai haluaako joku muu asiantuntija ottaa tämän tästä kopin? Vähähiilihydraattisesta ruokavaliosta ja sen tehosta lihavuuden vähentämiseen, niin aika monissa tutkimuksissa on todettu, että siinä lyhyellä aikavälillä se voi niin kuin nopeasti pudottaa painoa, mutta ei niin kuin mitään merkittävää eroa sen suhteen, että muuten energiansaantia vähennettäisiin. Vähennetäänpä sitä minkälaisella dietillä tahansa.
Ja varsinkin näissä pidemmissä tutkimuksissa ei ole itse asiassa havaittu eroa siitä, että onko se ollut vähähiilihydraattinen ruokavalio vai vähärasvainen ruokavalio. Olennaista on, että se on vähäkalorisempi ruokavalio. Mites verotukselliset asiat? Pitäisikö meillä olla sokerivero kunnollisena käyttöön, ehdotetaan seinällä? Peukutusta tulee yleisöltä. Haluaako joku sokeriasiantuntija vastata? Yleensä raha ratkaisee. Annetaan Pertille. Mä voisin kommentoida vähän tätä verojuttuja. Tästä on joissakin maissa siis kokemuksia. Ja tiedetään, että epäterveellisten ruokien verottaminen vähentää niiden kulutusta. Tätä hinta siis nousee, ja sehän on hyvin ratkaiseva tekijä niin kuin kulutukseen, tämä halpa hinta. Ja tämä on esimerkiksi virvoitusjuomien verotus on vähentänyt niiden kulutusta. Ja Meksikossa on tehty tämmöinen energiatiheysvero, joka olisi erittäin tehokas tässä mielessä, että se vähentäisi just näiden hyvin kaloripitoisten näiden, naposteltavien käyttöä. Ja tässä kun ajattelee ja kuuntelee tätä, niin tässä on paljon tehty ja varmasti saatu paljon aikaa nyt tämän 6 vuoden aikana, kun tämä vertailu on 2011 ja tämä 2017. Ja, mutta lihavuus on vaan kasvanut, että kyllä tässä mielestäni tarvitaan myös siis koko valtiollisia toimenpiteitä, että lähdetään säädöksillä ja muilla siis vähentämään näiden lihottavien ravintoaineiden kulutusta. No, Heli Kuusipala jatkaa. Voisin kommentoida vielä sen verran, että myöskin näitä hyviä perusruoka-aineiden hintakehitykseen voitaisiin puuttua, eli tukea terveellistä ruokaa, eli laskea veroa sieltä päästä. Joo, jos mä kommentoin tähän hyvin nopeasti, että usein kun nämä verotukselliset asiat tulee keskusteluun, niin ne on vähän yhden aiheen osalta aina tulee, että puhutaan jonkin aikaa sokerista ja sitten puhutaan jostain muusta ei-hyödykkeestä. Niin ehkä tähän me voitaisiin tässä maassa keskittyä, että pitäisikö laajemmin pohtia sitä, ettei lähdettäisi yhdellä kärjellä viemään eteenpäin näitä asioita. Satu Männistö haluaa jatkaa tästä. Joo, muistelisin, että sokeriveroa, kun mietittiin, niin siinä raportissa tai siinä pohjissa, kun niitä tutkittiin silloin vaikuttavuuksia, niin sen pitäisi olla vähintään 20% tavallaan nousta, että sillä olisi oikeasti vaikutusta. Tietysti lapsilla se vaikuttaa, kun ne saa, jos karkit on kalliimpia, niin ne saa viikkorahoilla vähemmän karkkia, että lapsilla se vaikuttaa. Mustakin olisi tärkeää, että me myös mietittäisiin sitä toista päätä, sitä terveellisten ruokien vähemmän verotettavuutta. No, se tulikin tässä lopussa vaan Tuija Brax Sydänliitosta, että kyllä siellä on ryhmiä, silläkin tutkimuksessa huomattiin, että pienempikin sokerivero jo vaikuttaa käyttäytymiseen, mutta varsinkin me tarvittaisiin tutkimusta siitä, että miten sydänmerkki ja sokerivero yhdessä vaikuttaisi, että meillä olisi selvästi näkyvämpi, että valitse se fiksumpi tuote viestintä sillä sydänmerkillä ja sitten vielä hintaohjaus. Ja tässä tullaan just tähän, että sinänsä niin kuin yksittäinen teko ei auta, niin kuin Tiina sanoi, mutta toisaalta jokainen yksittäinen teko on aina ajettavissa alas sillä argumentilla, että yksittäinen teko ei auta. Ja kyllä sokerivero yhdessä sydänmerkin kanssa on todennäköisesti semmoinen kombinaatio, että ei kannata ottaa kuuleviin korviin niitä muun muassa välillä veroviranomaisilta kuuluvia väitteitä, että sen lanseeraus olisi euroteknisesti tai juridisesti niin vaikeaa. Yksikään niistä ei pidä paikkaansa. Kiitos oikein paljon tästä. Vielä on, Pertti haluaa jatkaa keskustelua. Mulla on ihan toinen asia, tämä on vähän niin kuin huolenaihe, että kun nyt 1/4 suomalaisista tässä ikäryhmissä on niin kuin lihavia. Ja nyt kun tämä näkyy otsikoissa sitten, että 1/4 on lihavia, niin tämä vähän hämmentää varmaan suurta yleisöä, joista varmaan enemmistö ei tiedä, että me tutkijat ja asiantuntijat määritellään lihavuus painoindeksistä 30 ylöspäin. Eli lihavilla ihmisillä siis on jo 15 kiloa vähintään niin kuin ylipainoa, ja sitten on se 25-30 joukko, jos on sitten nämä muut. Tässä pitäisi jotenkin tässä viestinnässä huolehtia siitä, että ymmärretään, että nämä on jo reilusti ylipainoisia nämä 25%.
Hyvä, kiitos oikein paljon tästä kommentista. Nyt mä luulen, että me ollaan saatu melkein aika täyteen ja oli hyvää keskustelua ja kommenttia ja kysymyksiä. Ennen kuin mä pääsen teidät kahville, niin muutama käytännön asia. Muistutan tästä Twitter- ja tekstiviestikysymysmahdollisuudesta. Käyttäkää sitä aktiivisesti. Me nostetaan ne siis sitten session päätteeksi tässä esiin. Lounas on oma kustanneinen tuossa alakerrassa. Lippuja sinne voi ostaa nyt aamupäivän aikana. Jos lippua ei ole, niin ne voi maksaa sitten kassalle. Hinta on 10. Opinnäytepisteitä varten todistuksen osallistumista saa päivän päätteeksi ilmoittautumispisteestä. Eli tällä mä päätän tämän session ja me jatketaan kahvin jälkeen kello 10:50 tässä näin. Kiitos kaikille.